Oikein hyvää päivää ihmiset. Minun nimeni on Mr. Helmikeitto ja tervetuloa seuraamaan The Escapistisia. En tajua mitä tuo nimi sanotaan, mutta mitäkään väliä sillä. Olen itse ennen pelannut tätä, mutta tehkäämme uusi. Nyt. Otetaan pelikoulu. Anteeksi publisuus. Noniin. Let's start game. Okay. Welcome to Center Parks. The most katsotaanpa se. Täällä mitä päätöstä. Okei. Hiukan tämä kone. FPS välillä tippuu. Missioni. What me doing in me? Okei. Oi, kiinnostavaa. Inventorissa. Tämä on kyllä... Siis tämä on erittäin hauska ja hyvin tehty pikselipeli. Retro vankilasta karkaamispeli. Joo. Siis... Joo. Tällaisia näppäimiä, joista minä en tiedä mitä ne tekevät. Tämä on kyllä... Joo siis pidän tästä pelistä. Täällä on siis monta bilikouttia. Okei, no niin. Nyt istumaan. Joo. Enpä tiedä tästä ilman tuu mitenkään hirveän pitkää videota. No, tein varmaan 1 päivän mittaisen videon. Enpä mulla varmaan mitenkään hirveän pitkiä tee. Koska FPS. No niin. Arvattekos mitä me teemme? Teemme näin. Enyysimme peitsiä, usikoita ja haarukoita. No joo, se oikea asia mitä pitää tehdä on itse asiassa... Lihaksien. Tämä kehitys. Anteeksi, on huono puhuja. Mitä? Tosiaan, anteeksi tämä pieni puvisuus. Tämä on... Mä ei ehkä ihan pysty pyörittämään näitä kovin hyvin. Mini. Uits. FPS ykkösessä. Ja nyt se on sitten taas 23. Taidan myöhästyä
tänään. En ole varma. Itse asiassa olen yksi aivan ensimmäisestä. Menikö toi jätkä just tän läpi? Ja tuli takaperin takaisin. Put! Ei! What? Kukaan ei tullut syömään. Mä en ole edes hankkinut työtä. Silti te annatte mulle sellaisen. Ei oo reilua. Jos tänne tulee joku tyyppi, niin mä menen tuonne piiloon, koska minä en pidä tuosta. Ei! Ei! Mä en halua kuolla. Ei! Mikä se oli? Okei. Tässä menetin mun työni. Haluaa takaisin. Sitten mulla niinku silti on se työ. Mulla ei oo sitä työtä, mutta mulla on se työ. Mä en ole ihan varma tästä pelistä. Menee eteenpäin. Tyypitkin vaan käväsee tuollaisessa secret-tunneleissa. No. Näin. Yes! Saimme tuon verran täyteen. Sitten miten mä saisin toisen työn? Meinaan tää alkaa kyllästyttää minua. En pidä vaatteiden pesemisestä. Niin alhaista. Noniin. Jep. Joo, tuossa ystäväni istuu minun vieressäni tällä hetkellä. Joo. Älä ihmettele, miksi mä oon täällä. Teen töitä, että mä saisin näin. Hetkinen, mä haluan tehdä näin. On tästä vitosta ja heitetään se tuohon lattialle. Niin, tälleen se on. Vitonen. Sitten. Kutonen jo. Noin. Tähtiä näkyy. Mitään kiinnostavaa. Kaikki on kerääntynyt ympärille. Siinä on se toinen tyyppi. Deluxe toilet. Örölle. Kiinnostaa minua aivan sikana. Eiks mä just ottanut tän? En ilmeisesti. Mä otan siltä vaatteet. Joo. Mutta kysytään näitä tehtäviä. Anna luoda pidä Simon. Cameron haluaa aika monen tyypin nyt täällä.
ragea mulle. Yleensä jos mä oon 5 sekuntia myöhässä, niin ne alkaa rakemaan mulle minuutin täältä myöhässä loppuu heti, kun mä tuun tänne sisään. Eikä ne ragea mulle. Mä menen kaivamaan seinään haarukalla. Tai sit mä nyysin kaikkia peitot. Olen niin paha. I'm so bad guy. FPS. En jaksa sinua, kun olet ykkösessä. En pidä sitä tosi paljon. Nyt mennään sinne kaikki peitot. Otan tyynynkin. Nuppikilla alkaa noin, eikä se riitä pankilla. Pankissa oleville tyypeille. Sitten tehdään tämmönen hassu, että painetaan. Siis onks toi mun nenä tuo sininen juttu vai onks se joku muu? Musta vähän tuntuu, että mulla ei ole mun hiuksien väristä nenää. Mysi tota kaiken. Voisin vaan turhata sitä. Koni. Okei. Mitäköhän minä nyt voisin tehdä? No joo, pistäkää sitten kommentteihin, jos teillä on jotakin ideoita, mitä minä voisin tässä tehdä. Joo. No sitten, sanokaa sit vaan suoraan niin teilläkin. Kohta sitten mulla on aikakin loppua. Ei! Se tyyppi moonwalkkas taaksepäin. Samaa vauhtia, mitä tää tyyppi